Andersson on ollut A-junnujen SM-liigassa erittäin tehokas tällä kaudella. Espoolaisten kolmanneksi tehokkain pistemies A-junnuissa, 44 ottelun saldo, 54 pistettä. Ja siinä on sitten David McIntyren paikka. Ja kanadalainen paukuttaa yhden lisää. Ja vahvistaa asemiaan pistepörssin kakkospaikalla. Kauden 16 maali, 55 tehopistettä on kasassa. Parikymmentä sekuntia rangaistusta jäljellä. Westermark pistää Mabudille. Mabud tekee tilaa itselleen ja siinä on paikka. Nieminen pelastaa. Hattu Nieminen pistää mailan vielä siihen maalin kulmalle. Ja siihen jää Bluesin paikka. Sitten tulee Kangasniemi. Hämäläinen ahdistaa. Kangasniemi peliviivaan. Vainio vetää kiekon maalille. Ja onko se sitten Jere Seppälä luukulta, joka saa mailan väliin? Numerot tasan 1-1. Toimita kiekkoa maalille ja niin edespäin. 1-1. Siiki peliviivaan. Kangasniemi, ylivoima jatkuu ja Siiki pelaa viivaa Seppälälle. Seppälä lataa, laukaus kipaille. Nyt on Suomella paikka ja siinä on 2-1. Illan 4. ylivoima. Ja Antti Suomela iskee Bluesin johtoon. Se on Suomelan kauden 12 maali. Carson, Polak. Polak saalistaa B, pistää ympyrää, siitä laukaus. Engstrand torjuu eteen, venäläinen, sitten Polak, sitten Järvinen ja vielä Christian Engstrand. Selvittää tilanteen Matti Järvisen nenän edestä. Vielä kiekko pyörii Blues-alueella. Sitten se on sinisten hallussa. Kangasniemi. Pieni jättö siihen väliin. Puhakka, Lahtinen, Puhakka ja mikä maali! Ilmari Pitkänen painaa kiekon tyhjään rysään. 3-1. Ilmari Pitkänen. Hämäläinen. Kääntö maalin eteen. Sinne tulee Elmeri Kaksonen. Ja tyhjään maaliin tulee ratkaisu. Tyhjään maaliin tulee ratkaisu. 4-1. Ja Blues tulee päättämään kauden viimeisen kotiottelun melkoiseen karnevaaliin. Jokinen. Backman. McIntyre ja vielä tulee. Tommi Jokinen kaventaa. 4-2. Minuutti on kellossa aikaa. McIntyre jakaa karkkia maalille. Tommi Jokinen vähän Bluesin selkä suoristuu. Ja Saipa on 2 maalin päässä. Jos näitä kuvia katselisin, niin voisin päätellä, että jotain isompaakin on voitettu kuin pitkästä aikaa 1 3 pisteen liigavoitto runkosarjassa.